Ole sellainen niinku kuin sä haluat olla ja ihan niin kuin sama mitä muut ajattelee. Rami, moi. Hellrey, hei. Hei. Vaan. Tota, äh, mä oon tänne kirjoittanut sun esittelyn ja mä oon tänne kirjoittanut, että sä oot parikymppinen äh, jätkä alunperin Pohjois-Karjalasta tai mm -hmm. sieltä Suunnilta. Nyt sä asut Helsingissä ja tota, viimeisimpänä meriittinä sulla on toi vuoden 2017 Mr. Gay Finland-titteli. Ja sit sen lisäksi sä toimit Kuurojen liiton hallituksessa ja ollut muun muassa täällä Summerin juontajana muutama vuosi sitten, että sä oot tehnyt aika paljon kaikkea. Mutta hei, mitä sulle kuuluu niinku nyt? No siis tällä hetkellä kuuluu niinku oikeastaan aika hyvää. Että niin tuota, aloitin tuossa syksyllä lukion uudestaan. Okay. Yee. Yee. <laughs> ja niin tuota, siellä sitten noi opinnot niin tuota, näyttää menevän ihan hyvin, että niin, se on semmoinen niin kuin, hieno asia, että pääsin sinne koulun penkille no takaisin. Niin, mitä tulevaisuuden suunnitelmia on? Että, että, niin kuin, että. No toi on niin kuin, hauska kysymys. Äh, äh, ne on ehkä aika auki siinä mielessä, että niin, tuota, eletään niin, päivä kerrallaan ja. tavallaan, mutta siis se, että kunhan toi lukion niin, kun pääsee läpi, niin tuota, tarkoitus olisi sitten jatkokouluttautua ehkä sitten jonnekin niin, kun, alalle, missä sitten pääsee vaikuttamaan asioihin. No. Ja, niin, tuota, Okei, se sua kiinnostaa yhteiskunnallinen vaikuttaminen? No sanotaanko näin, joo. Että se kuulostaa kahden, kuiva. Suome, Suomen presidentiksi heti? <laughs> Esimerkiksi tai joku valtiovarainministeri no niin. tai joku tämmöinen sitten. <laughs> joo, joo. Sä oot nyt vaikuttamaan vissiin Mr. Gay finland tittelin kautta. Et mitä, sun, mitä sun vuoteen mm. nyt on, on kuulunut? No nyt tällä hetkellä ollaan tehty aika paljon tämmöisiä niin kuin enemmän tämmöisiä niin haastispohjaisia juttuja. Ja sitten niin tuota, tuon Helsingin Setan kanssa ollaan nyt tapailtu sitten. Joo. Ja niin tuota, tarkoitus olisi sitten, että jossain vaiheessa aloitetaan tämmöiset niin koulukierrokset. Sanotaan niin vaikka yläasteille ja sinne sitten niin tuota, puhumaan sitten, kuinka hienoa on olla homo. Yes! Loistavaa. <laughs> tuota, mä, miksi, miksi sä lähdit tuohon kilpailuun mukaan? Öö, no se oli semmoinen niin kuin, ajatus tavallaan. Se, aina on tiennyt, tai en ole aina itse asiassa tiennyt, että tämmöinen missikilpailu on olemassa, mm -hmm. mutta niin tuota, sitten joku päivä kesällä joku kaveri taisi olla että vinkkasi, että hei, et miksi et sieltä tämmöisen niin osallistunut? Sitten mä olin silleen, että no, en mä tiennyt, että siihen edes voi osallistua. Ja mä meni ja sitten mä googletin, niin kuin, Mr. Finland. Ja sitten sieltä tuli niin kuin nämä nettisivut. Mä katsoin ne ja sitten mä katsoin, että hei, täällä voi osallistua. Ja sitten mä kirjoitin sinne niin ne minun tiiot ja kaikkia, ja mitä ne kyseli siellä ja kaikkea. Se olikin niin itse asiassa viimeinen viikonloppu, kun siihen pystyisi Juh. ilmoittautumaan. Ja niin tuota, Hyvin kävi. No hyvin kävi. Voitit, voitit koko homman. Miltä se, miltä se voitto tuntui? Se, niinku niinku se, niinku, niinku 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 niin se oli semmoinen ehkä epätodellinen se tunne, että mitäköhän tästä tulee nyt. Pääsenkö mä oikeasti toteuttamaan niitä niinku, omia unelmia semmoisia, mistä mä oon puhunut siellä sitten, mitä mä haluaisin tehdä. Se oli semmoinen ehkä tosi hieno niinku semmoinen, että voi niin kuin pieneltäkin paikkakunnalta tulla. Ja sitten yleensä kun ajattelee, että tämmöiset missikilpailut on ehkä tämmösiä vähän niin kuin, että kun jos katsoo vaikka niin edellisen vuoden, niin voit, että ne on kaikki semmoisia niin skrodeja, <tosilut> ja niin kuin, tiedätkä, näin, hulkkeja siellä. <tosilut> niin sit mä ka niin sitten minä ajattelen, että kai, kai tämmöinenkin voi olla siellä niinku kilpailuissa ja ilmeisesti voi voittaakin. Niin mitä sä haluat ajaa tuon on sun tittelin kautta, niin onko sulla jotain tiettyjä päämääriä? Se Teesi tavallaan mikä minulla siinä niin kuin on, on ö, vähemmistöjen vähemmistöt. Eli puhutaan niin kuin seksuaalivähemmistöistä, ja sitten monesti niin kuin unohdetaan se, että siellä seksuaalivähemmistön sisällä on myös vähemmistöjä. Puhutaan niin kuin vaikka, että minun molemmat vanhemmat on siis kuuroja, Joo. niin tuota, tunnen paljon viittomakielisiä seksuaalivähemmistöön kuuluvia ihmisiä. Niin se, että kun heillä on se oma vähemmistö, se viittomakielinen vähemmistö, jonka kanssa niin kuin eletään ja ollaan ja mm -hmm. sen omat tuomat haasteet ja onnistumiset. Ja sitten vielä se, että kun siinä vähemmistössä oot vielä se seksuaalivähemmistön edustaja, niin se taas tuo niitä omia niin kuin näkemyksiä ja se, että kuinka sä yhdistät niin kuin ne molemmat ja ymmärtääkö se mun oma porukka niin. se, että mitä on olla seksuaalivähemmistössä. No sä oot siis itse kanssa puoliksi virolainen ja just molemmat vanhemmat on kuuroja niin tota, kuulut aika moneen vähemmistöön. Onko se, miten se, on, miten, se on, vaikuttanut sun elämään? No, niin kuin just puhuin tuossa, että niin kuin, tuo semmoista niin kuin, paljon niin kuin, hyvää ja semmoista niin kuin, monesti saattaa olla vähän vaikeatakin, niin, hmm. mutta ennen kaikkea, niin kuin, että se opettaa. Että on saanut niin kuin, semmoista niin paljon erilaista ympäristöä ja eri näkökulmia ja muuta, niin ehkä ei olekaan niin mustavalkoinen sitten tavallaan. Että se tuo semmoista paljon, tuo paljon väriä elämään, sanotaanko näin. Onko, onko se, onko se sun vanhempien kuuraus vaikeuttanut jotain asioita teidän elämässä? No, on aika paljon itse asiassa. Okay. Et niin tuota, sanotaan näin, että lapsuushan oli niin kuin mukava. Mä tykkään siis kyllä ja en niin kuin vaihtaisi päivää ollenkaan enkä mitään näin, mutta niin tuota, ei se tavallaan se lapsen rooli siinä perheessä on silloin, tai ainakin mun kohdalla on ollut niin kuin hyvin erilainen kuin mitä ja. sitten niin kuin vaikka miettii mun muita oma-ikäisiä. Joutui olemaan lapsena niin paljon aikuisempi sitten, että joutui tekemään niitä aikuisten hommia esimerkiksi mm. vaikka tulkkaamaan vanhemmille tosi ja. monissa tilanteissa tai ihan tämmöinen niin soittaa vaikka ainakin asiakaspalvelun, tulee joku lasku vaikka kotiin, että hei, voiko tämän päivämäärää niinku muuttaa, niin sitten me jouduttiin soittaa niin, sinne. Siis, mitä mä en ole yhtään tajunnut, että kuurat ihmiset ei voi puhua puhelimessa. Niin, niin, kyllä. Siis se, et, on noinkin niin. Niinku yksinkertainen niin yksinkertainen Ja varsinkin siihen aikaan, kato, kun sitten, no siihen aikaan, eihän me mutta... <laughs> niin. No, mutta siihen aikaan kuitenkin. <laughs> kuitenkin, että sitten niin kuin, sinne piti niin kun, soittaa sitten, ja sit meillä oli niinku omat leikit ja omat tämmöiset mm. jutut, niin sitten niinku vanhemmat pyytävät, että voit saa soittaa sinne ja voit, voidaanko vaihtaa tätä ja näin. Mm. Tämmöisiä niin pieniä asioita sitten, mikä on tehnyt ehkä mitä omasta lapsuudesta Miten sun vanhemmat suhtautuivat tähän sun kilpailun voittoon? Öö, no sehän meni sillä tavalla, että enhän eka kertonut <lipäät> ei ollenkaan. Okay. Että niin tuota, eikä itse taisi olla vähän semmoinen, että se oli niinku tabu, että kyllähän niinku vanhemmat aina tietää, niinku, että kuka tämä meidän lapsi on ja mitä hän edustaa mm -hmm. ja näin, ellei niinku oo ihan silmät kiinni Sain. muuten. Mutta niin tuota, se oli semmoinen, että kun mä siihen kilpailuun menin, niin en kertonut muuta kuin vain niin ystäville ja sillä tavalla, enkä niin kuin mainostanut oikeastaan niin kuin missään. Mutta sitten kun pääsin sinne niin kuin finaaliin ja näin, niin kyllähän siinä tuli niin kuin mediankin kautta aika pakosti niin. Sitten niin kuin ilmi, ilmi sitten kaikille niin kuin perhetuttaville ja muuta. Ja sitten <coughs> eikä sitä siltikään vielä puhuttu niin kotona oikeastaan juurikaan, mutta sitten kun tuli tuo voitto, niin tuota, äiti soitti mulle sitten niin seuraavana päivänä tuon Skype-puhelun, me sitten viitottiin ja, ja näin. Niin äiti sitten kertoi siinä, että hän oli just niin iskan kanssa ollut sitten niin kanssa samalla tavalla, niin kuin Skype, sen vanhemmat eronnut siis, niin ja. ne oli sitten keskustellut ja niin tuota, iska oli vaan sitten sanonut tällä tavalla äitille, että hän on hirveän ylpeä omasta pojasta. Et se oli niinku semmoinen, ja sit kun äitän kertoi, niin sittenhän me itkettiin, niin. <laughs> itkettiin siinä sitten, ja sillä tavalla, niinku, että ei se kuin niinku ole, olihan se niinku vaikea juttu tavallaan mm. niinku itselle ja muuta, että se on kuitenkin 20 vuotta siinä mielessä, ja, tai niinku on ikä ollut siinä vaiheessa, ja mm. sille että täytyy niinku pystyä omien vanhempien kanssa keskustelemaan mistä asiasta vaan, mutta tuommoiset asiat on välillä vähän vaikeita. Niin siis ymmärsikö mä oikein, että sä et niinku tavallaan Olet tullut kaapista omille vanhemmille vasta kuin niinku nyt vähän aikaa no, sitten. Oikeastaan näin voisi sanoa. Että ei koskaan tämmöistä niinku, kunnolla niinku ulostuloa ole tullut. Niin. Nyt istutaan niin kuin, että hei, että olen. Hama. <laughs> niin. <laughs> Mutta niin, tuota, se on ollut just tämmöistä, niinku, että... Vähitellen tämmöisten pienten asioiden kautta ovat saaneet sitten ymmärtää. Miksi ne täytyisi olla niin hypöitä keskustelua, että minkälaista nyt on olla? Ei <ylihyys> sen tarvitse <ylihyys> niinku olla semmoista. Mutta se, että lähinnä vain se että hyväksyntää ja sitä, että niin kuin haluaa itse tietää sen ja varmistaa sen, että vanhemmat ymmärtää sen, Jee. että kuka minä olen. Tavallaan kun miettii niin kuin omia vaikka frendejä, yeah. ketkä niin kuin sanoo, että että toi kaapisto on niin kuin tosi helppo, Et eihän mulla koskaan rakentunutkaan minkäänlaista kaappia. Niin. Et vanhemmat on ihan jatkuvasti ollut siinä käsityksessä, että kuka hän on niin. ja muuta, tai mun lapsi ja näin. Että siinä mielessä, että ei ole koskaan tarvinnut niinku tulla sitä sieltä ulos ja muuta, mutta se että mikä mulla ehkä niinku jarrutteli tavallaan sitä keskustelua ja muuta oli se, että monesti niinku ihan niinku katsottiin vaikka telkkareja, jotka niinku kotona perheen kanssa niinku saattoi olla niinku ala-asteella tai muuta, niin muistan ihan niinku elävästi sen, että siellä saatto olla joku tämmöinen niinku hyvin räikeä henkilö televisiossa, joku vaikka miespuolinen henkilö, mm. ja sitten siinä vanhemmat kovaan ääneen, ja sitten viittaa, että Oi on homo, <laughs> niin, ja niin, sillä tavalla. Niin sitten siinä tuli vähän semmoinen niin kuin ajatus, että hei, että on, onko tämä niin kuin mun porukoiden mielestä niin kuin hyvä asia vai eikö, että, niin, tuota, että se tavallaan sitten niin kuin, laittoi miettimään. Moni niin kuin, friendi on ollut sillä, että no ei, tää on ollut niin ihan tuttu juttu, niin kuin, että miksi et sä kertonut aikaisemmin, että mä luulen, että tämä on joku niin tämmöinen niin selvä juttu, mutta tavallaan se, että onko mä aina tiennyt sitten, niin tuota, oon. Kyllä sen niin kuin aina, aina tietää tavallaan, että kuka sä oot ja mistä sä tykkää ja muuta, mutta sitten ehkä niin kuin yläasteikäisenä, kun se paine on kaikista kovin, kun on semmoisen niinku <coughs> alasteella sitä oikeastaan tajua, niin kuin, että kun saa olla oikeastaan niinku sellainen, mitä oot. Ja niinku, että ei, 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 niin ei että hei, sulla on sittarista ostettu paita tai <laughs> joku tämmöinen. Niinku, ei siinä mielessä, mutta sitten yläasteella se paino on tosi kova, että miltä näytetään ja kun rupeaa rakentamaan sitä omaa kuvaa. Ja se, että miltä sä näytät ulospäin ja miten sä rakennat sitä minuasi. Niin ehkä silloin... <coughs> niin... Ehkä sen niin yläasteella oli sitten niinku, semmoinen, että rupesi miettimään, niinku, että onko mä oikeasti homo. Että varmaan niin kuin rupest, no se oli semmoinen, niin kuin mitä mä huomasin, että tein semmoisen niin kulissin tavallaan. Mä huomasin, että yhdessä vaiheessa mä rupesin tykkää tytöistä ja muuta. Ja sit ehkä se oli niin kuin a, niin kuin semmoista aitoa tunnetta kanssa ihan yhtä lailla, mutta... Ja kyllähän siis yhä, yhdessä vaiheessa seurustelinkin yhden tytön kanssa, mutta nyt me ollaan ihan bestiksi me <lustus> nauretaan tälle <lustus> asialle. Mutta niin, tuota, se oli ehkä tämmöinen niin kulissi ja ehkä yritti uskotella itselle, että hei, että, että olen terve ja tykkään mm. tytöistä ja sillä mielessä, niin kun, ja yrittää ehkä muillekin niin olla. Varsinkin niin pienellä paikkakunnalla, kun asuu, niin se on niin kaikki tuntee kaikkia. Sitten, että pelkää semmoista leimautumista, niin sitten ehkä siinä mielessä haluaa olla sitten, niin osa sitä suurempaa porukkaa ja sitä normia. Miten pikkupaikkakunnalla, kun just on vähemmän ihmisiä, jengi tuntee toisensa, ja miten siellä on nyt suhtauduttu, kun sä oot julkisuudessa niin avoimesti? No, varmaan niin No, yksi niin suurin tekijä varmaan, mikä niinku helpottaa on se, että läksin sieltä pois. Niinku todella hyvä vastaanotto, että ketkä siellä kaverit asuja ja muuta ja näin. ne ihmiset, jotka olivat vaikka yläasteella ja ketkä ehkä olikin vähän negatiivisia minua kohtaan, mm. niin ne ehkä asuu siellä vielä. En mietiä, mitä ne ajattelee. Minulla on vähän sellainen ajatus, että niin kuin ei niin. niin, no, niin kuin Kiinasta, niin. että mitä ne ajattelee. Toisaalta sitten niin kuin miettii, että vaikka media siellä päin, niin to, tämän voiton jälkeen niin heti niin kuin oli yhteydessä ja siellä niin kuin lehdissä ja tällä tavalla kirjoiteltiin tosi niin kuin hyvin, että okay. en niin kuin usko. että on muutaman nyt otteeseen niin kuin Joensuussa sen jälkeen. Ja. Niin, en, siis, en, en niin kuin koe mitään sellaista niin ongelmaa, että ehkä sit toisaalta niin kuin itse on niin kauhean vahva persoona, että sit tavallaan ei haluta niin häiritä niin. tuommoista asioita. Sitten jos tulee jotain ongelmia tai muuta, niin yleensä sit ajattelee, että se on teidän ongelma, ei minun. Sä toit tota, sieltä pienen, pienen tota, matkamuiston, jonka sä olit saanut Mr. Gay Finland kisoista. Näytä, näytä Mä meille. Mä näytän sulle. Kato, kun jos on missi, niin ei ole missi ilman missinauhaa. Mm -hmm kato, nyt mä oon niinku missi. Nyt sä oot oikee. Tässä. Oh, niin Nyt sä oot niinku virallinen Mr. Gay Finland. Oh. Sitten jos haluaa olla oikein niinku rinsessä, niin sitten kaveri sanoo tällä tavalla, että eihän toi niin liina auta yhtään mitään. Niin kato, kato. sitten oikealla rinsessä ollaan katsotaan timantteja. Ai, ai, ai. sitten tämä on tämmöinen. <laughs> niin kuin, toi on niin oikein oh. heijastin. Oh. Hei, siinä voit kokeilla tuota. Siis tuleeks, te... mut nythän musta tulee sit Mr. Mister... Gay, Mister... okay. gay... Princess. kuin prinsess <laughs> samaan. Aha, okay. Ja kato, tää ei puuttu Mr. Gay Princess. Se on ihana. <laughs> äiti, mä tein sen. Timantit sopii sinulle hirveän hyvin. Ihanaa, kiitos. No, kato, mun, pitää ottaa, mun pitää ottaa selfieä. <laughs> nyt, nyt sekin päivä on koittanut. Ihanaa. Kiitos tästä. Kiitos, mä pistän sen tuohon. Mm, minkälaisista miehistä sä tykkäät, tai mikä miehissä kiinnittää sun huomioon? Apua ehkä niinku, äh, yleensäkin, mä, mä nyt lähden tällä tasolla miettimään, että ihmistähän yleensä tykkää vastakohdasta. Eli jos miettii, että niin tuota, mä oon tämmöinen niinku, että pimpelipomi ja niin tämmöinen <coughs> niin kävelevä joulukuusi, niin sitten toisaalta <coughs> niin tuota, ehkä itse tykkää sitten tavallaan sit just va vastakohdasta. Että sitten niinku, voi olla vähän semmoinen niinku, skrodeempi niin <gülä>. mä tykkään niinku itseäni pikkasen niin vanhemmista. Mm -hmm. Ihan vaan senkin takia, koska itse tunnen olevani niinku vähän vaan niinku tai silleen... Niin vanhempi kuin omat ikäiseni En tiedä, niin kuin, onkohan minä niin ihan <gülä> ikä loppu jo nyt. Mutta. <gülä> tota, onko sulla nyt miesystävää? On joo, itse asiassa joo, kyllä. Okei, okay. tästä tuli nyt tämmöinen seiskan haastattelu. Että oh, joo. Ei, no, Rami Kiiskinen paljastaa <gülä> synkimmät salaisuutensa. <gülä> Sitten meillä on kissa ja koira. Voi ei, ihan idylli. Niinku, sanotaanko näin. Kyllä. että. sä puhuit vähän siitä, että sä haluaisit ehkä yhteiskunnallisesti vaikuttaa. Et, et sä niin media-alaa meinaa ollenkaan viihdettä? No siis viihde on ihan loistava juttu, että niin tämmöinen niin juontaminen ja muuta. Nämä on ihan ja kivoja no. juttuja, että pääsee tapaamaan ihmisiä. Ja just se, että niin mediahan on loistava niin tämmöinen sanotaan niin kuin vallankäyttöväline. Mm. Jos se on sulla, niin kuin, että median täytyy mennä vaan silloin, jos sulla on jotain sanottavaa. Semmoista mä oon miettinyt tässä. Mm -hmm. että kun minä on kauhean tämmöinen rupattelija kuitenkin. <coughs> niin nyt minä haluan teiltä yleisö kysyä, että pitäisikö minun ruveta vlogkaamaan. Kaikki varmaan tietää ja niinku löytää niinku varmaan niinku sieltä vanhoja, että minä olen tehnyt niinku yhden vlogin joskus, silloin kun minä olin summerissa. Mutta sitten minä ajattelin, että kun minä se oli just sitä aikaa, kun minä olin tiedätkö, vähän silleen, niinku, että en ole uskaltanut mm -hmm. olla. Mutta nyt kun minä uskallan, niin pitäisikö kun kaikki tekee sitä. Hei, niin kommentoikaa hei. siihen alas ja laittakaa, että kyllä tai ei, niin sitten niinku mietin No niin, Ja sitten jos tulee ei, niin sitten mä kuitenkin teen. No niin, hyvä. <laughs> sen takia se media kiinnostaa hirveän paljon, että pääsee niinku vaikuttamaan asioihin. Ihan siis niinkin tylsä kuin joku tämmöinen kansanedustaja mun mielestä olisi olla tosi hauska, koska sitten taas pääsee vaikuttamaan asioihin. Sielläkin tulee sitä esiintymistä sitten niin, kuitenkin. Niin. Että tavallaan jotenkin jos saisi yhdistettyä sen niinku vaikuttamisen ja sitten niin tuota, sen tavallaan tämmöisen media niin. luonteeseen, että pääsee niinku kans, Ne, aikaistaan aikaista aika niinku samaa linjaa menee kuitenkin. Niin sä oot liiton hallituksessa nyt. Niin tota... Joo. Miten mä sinne läksin itse asiassa, niin tota me, me, ollaan lapsena käyty niinku Kuureen yhdistyksillä okay. niinku Suomessa, Se on ja. niinku paikkakunnilla Kuureen yhdistyksiä. Sitten me ollaan siellä käyty ja sitten kun tuli Helsinkiin, niin rupesi pyöriin, niin enemmän. Sitten mä ajattelin, että ei helkkari, että niin tuota, nyt meillä on noi, niin hallituksen niin vaali, että siinä valitaan nyt porukka, niin mä no, minä kokeilen. Enemmistö ääni tuli, ja sitten mä pääsin sinne, niin se on niin kiva, että pääsee sitten olemaan niin kuin, sellaisten niin kuin, ihmisten kanssa tekemisissä, mikä niin kuin, on lapsesta asti niin kuin, koskettanut minua ja minun vanhempia ja lähipiiriäni. Niin on hienoa päästä vaikuttamaan sitten siltä osalta heidän asioihin. Puhutteko sitä viittomakielellä siellä kokouksessa? Joo. Ihan sikasisti. Mä, siis, mä en tiedä, onko tämä, mutta siis kuulin eräältä henkilöltä, että tämä olisi pylly. Onko tämä pylly? Pylly, joo. Nice. Voit, saa, voit saa opettaa minulle jotain viittomikieltä. Mitä, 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 mä haluaisin sanoa? Keksin nyt kuulee Jos mä hyvä. sanoisin, että että mun koira söi mun läksyt. Mun, mun koira, koira. Söi, söi mun, mun. läksyt. Läksyt. Läksyt, koska <laughs> tämä on nyt kirjasta alue. nyt mulla on joku tekosyy kouluun. <laughs> niin. Sä sanoit, että sulla oli yläasteella sellainen vaihe, että sä pidit ehkä niin jokin näköisiä kulisseja yllä. Minkälaisia terveisiä sä nyt, nyt aikuisena ramina laittaisit sille yläasteen, yläasteen ramille? Olisit vaan kuunnellut ittees. Että niinku herää pahvi. Tiedätkö? Ja sitten se, että niinku, tavallaan, että, et, just se, että niinku, moni varmaan saattaa miettiä sitä, että että kuka minä olen ja että uskallanko mä olla. Ja tällä mä sanoin, että ole! Et niinku, hyvänen aika, mitä sulla on menetettävää? Se, että jos joku niinku saattaa sanoa, että hei, toi on ihmeenvärinen paita sulla, niin sit, mitä sitten? Ket, ketä haittaa? Et, niinku se, että sä ole sellainen, niin kuin sä haluat olla, ja ihan niinku sama, mitä muut ajattelee. Et, se on niinku, siis sellainen semmoinen juttu, että niin, tota, täytyy niinku olla vahva ja siis se, että niinku, se, että mitä muut ajattelee, niin onko sillä väliä? Niin kauan kun sulla on hyvä olla ja sä hyväksyt ittees, niin niin kauan, mikä voi mennä pieleen? Hei, kiitos Rami. kiitos tuota, kun saat kuitenkin kuninkaallinen, voidaan tehdä loppuun kuninkaallinen. Ihanaa. Heilutus. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Loistavaa. <lostavaa> Hienoa. <lostavaa>